Contact! Täällä on vittu lisää ihan loputtoman sen lisää. Sweet revenge! Siinä on lisää. Kaunis. Siellä on lisää vielä tonkin jälkeen. Hyvä. Okei, okay, 38 metriä suoraan eteenpäin. Ton. Noin, se on down. No nyt. Me ollaan gatekeepereitä, ne on suoraan edes täällä päin, 47 metriä. Target is definitely not friendly. Menee tuolla. Rally point set. Kummalle puolelle ne puskee? En mä tii. Ne on alueen ulkopuolella. Downissa. Molemmat ihan vitu heikkoja. Ihan vitu blastattu.